Ja kuten kuvasta näkyy, pidän kädessäni kultalevyä Arttu Lindeman Faijas. Tällä hetkellä Spotifyssa striimannut 2,7 miljoonaa kertaa. Ja Arttu on saanut tänään tämän hienon kultalevyn. Onneksi olkoon. Mikä on fiilis? No ensinnäkin kiitos tosi paljon ja aika semmoinen uskomaton. Ei, aina samoin vastauksiin, mutta se vaan tuntuu niin makealta, niin siistiltä. Ja sitten se on jotenkin makealta, miten lopullista siitä tulee, kun se ei niin, kun sitä kukaan enää hae sieltä pois himan seinältä. Biisi tuli ulos noin kuukausi sitten ja kuukaudessa kultalevy, niin aika kova saavutus, johon ei välttämättä pitkä linja ammattilaisetkaan pysty, niin mikä on sun salaisuus? No, onko tämä se paikka, mihin voi sanoa, että somen voima? Siihen otetaan kolmannes sinkus vähän kantaa siihen someen tarkemmin, mutta no joo, kyllä. Sieltä poikii, siellä on ihan hullu meininki. Siellä on paljon varsinkin junnu just. Iso kiitos on niin kuin niille velkaa. Että ne kuuntelee ja ne luukuttaa ja sitten itsellä on niin kuin hauska. Onko sulle sosiaalisesta mediasta tullut koskaan rasitetta? On, tietysti se on. Ja tälläkin hetkellä siinä, missä se tuo todella paljon tähän niin kuin artistipöytään, josta syödään sitten yhdessä tiimin kanssa ja näin, niin se on myös valtava duuni, mikä siihen joutuu nähdä. Että kaiken sen artistiuden uran alkuvaiheen, tiedätkö, duunin sun muun ympärillä, niin pitää vielä kerätä tekemään se 4 videoa viikossa ja tiedätkö, päivitellä Instagramit ja snapata ja muuta. Että se on kieltämättä alkusyksystä nyt vähän kärsinyt, mutta pitää ottaa se vaan takaisin, löytää se aika ja kyllä mä haluan pitää vielä niistä videoista kiinni. Jotenkin tuolta taustalta kuultaa vähän sellainen, että sä ehkä haluaisit pikkasen feidaa sitä some-Arttua poispäin ja keskittyä enemmän tähän musiikilliseen uraan. Pitääks paikkansa? No joo, kyllä se siinä mielessä pitää paikkansa, että ehkä tästä semmoinen punchline tähän haastatteluun, että nyt tuntuu oikeasti jo ekaa kertaa siltä, että pitää tehdä videoita. Ja se on vähän pelottavaa. Kyllä mä haluan löytää vielä sitä intoa, kuitenkin musiikkiuranin niin alussa on paljon ihmisiä, jotka tykkää musta videoblokkailla, mutta se on totta, että me toteutetaan tällä hetkellä Sony Musicin ja Emiis Musicin kanssa tämmöistä 2-vuotissuunnitelmaa, jossa lähdetään niin kuin siitä, että on tubettaja, joka räppää, ja toivon mukaan päädytään siihen, että on räppäri, joka hallitsee tubekanavaa. Missään tapauksessa en ole lopettamassa niitä videoita, mutta ne varmasti tulee nyt vuodenvaihteessa muuttumaan isosti. Miten sä vastaisit niille kriitikoille, jotka arvostelee, että sun etuliitteenä on räppäri? No, en mä oikeastaan vielä voi sanoa mitään. 2 sinkkuu julkaistu, kohta 3. Oikeasti reilisti mun mielestä se ei vielä tee musta mitenkään niinku räppäriä. Räppäriksi mä en tiedä mikä on se, että mikä tekee, pitääkö julkaista albumi, mutta jostain teoista ja olemuksesta se ehkä sitten huokuu enemmän, niin kun päästään eteenpäin. Mutta vielä se tubettaja räppäri, se on kohtalo ja se harmittaa, mutta siihen on tyydyttävä ja ihan hyvin mieli tyydynkin. Pienin askelin, pitkä polku ja näin, että pitää vaan jaksaa niin kun pitää katse siinä palkinnossa. Kuinka sä kuvailisit itseäsi artistina? Mitkä ovat ne, vaikka sanotaan 3 elementtiä? Tämmönen kuin autojakin on, niin mä voisin sanoa olevani hybrid-artisti, koska mulla on toi some sen verran hyvin näpissä. Ja sen lisäksi niin mä oon todella itse varma artistina. Ja sit kolmanneksi ehkä vähän huonompi puoli, kuitenkin vielä haen vähän sitä omaa ruutua. Testataan vähän erilaisia sinkkuja, että mikä tuntuu siltä, millaista musaa, mikä on soundi. Ja ihan varmasti nyt, jos puhutaan vaikka 1,5 vuotta eteenpäin, niin ollaan jo selkeämmillä vesillä ja alkaa albumi olemaan jo ja muuta, niin sitten tiedetään paremmin. No mihin sä haluat suunnata? Mitkä ovat sun goalit tällä sun urallasi? Spotifylista kärkeä. Se oli aika lyhyt ja ytimekäs haave. Eikö kaikki halua sinne? Todennäköisesti. Kyllä. Miten sitten tulevaisuudessa, sä puhuit tuosta albumiunelmista, monet artistit, jotka ovat jo pitkään tehneet musaa, niin vähän jo feidaavat sitä albumitekoa ja keskittyvät enemmän sinkkuihin. Uit sä vähän tässä niinku vastavirtaa? No en tiedä, voi olla, että uin, ja onhan sitä tuolla niinku tekijämiehetkin sanoneet, että et albumit, että ei toi sitä hommaa, että Pitbullina pitäisi mennä, että isoja sinkkuja ja sitten joku kokoelma homma ja taas lisää sinkkuja. Mutta se ei tunnu musta hyvältä, kyllä ainakin ensimmäisen albumin niin haluan itse tehdä ihan silläkin verukkeella, että se on iso meritti siihen, että ai sä oot räppäri, okei, mitä biisejä sulla tossa? Lyödä se muovikotelo käteen, niin se on varmasti semmoinen iso tekijä, aika psyykkinen ja semmoinen henkimaailman homma, mutta se on mulle tosi tärkeä juttu, että voi sanoa, että on albumin tehnyt. Mitkä ovat sinun vahvuutesi räppärinä? Semmoinen, että mä oon tosi
mitä se voisi sanoa, hiomaton vielä, että mulla ei ole mitään juurtuneita juttuja, että mä oon aina räpännyt näin, ja sitten siinä just sen, siitä tekee vahvuuden se, että mä oon niin sanotusti heti päässyt niin kuin hyvin käsiin. MGI ja muut huippuäijät, kenen kanssa mä pääsen tekemään, niin sen lisäksi se tuntuu ihan uskomattomalta, niin se myös niin kuin kehittää suoraan sinne oikeaan suuntaan. Et voisiko verrata jonkin jääkiekon pelaajan, joka luistelukoulussa on niin kuin NR-coachien treenattavana, niin totta kai sitten siitä tulee niin kuin semmoinen varmasti niin kuin näppärämpi paketti kuin se, joka on ulkoajalta siirtynyt pelailemaan sitten sinne, niin sillä on omia juttuja. Mä en sano, että se on huonompi yhtään, mutta se on erilainen. Et siinä mielessä mä oon niin kuin ehkä vähän uudemman polven kaveri. Entä heikkoudet? Se, että mä en ole räpännyt kovin kauan. Nyt puhutaan ihan muutamasta vuodesta, pari-kolme vuotta ehkä. Olen niin oikeasti uskaltanut räpätä siellä auton takapenkillä edes ajaville frendeille ja näin. Freestyleja paljon heitetään aina frendien kanssa, kun ollaan pyörimässä. Niin siihen varmaan jotain kolmisen vuotta, kun uskalti sitä lähteä tekemään ja kirjoittelemaan niin kuin riimejä. Tosi nopea on ollut kehitys. Toivotaan, että pysyy myös nopeana ja mennään niin kuin eteenpäin koko ajan, ettei juututa. Että jossain kohtaa tulee semmoinen fiilis, hetkinen, että tässä tämä nyt niin on, että nyt ei enää päästäkin paremmaksi. Se vähän pelottaa kieltämättä. Tämä Fajas-sinkku osoittaa jo sitä, että sulla on kovasti vientiä. Miten sitten? Täyttääkö Arttu Lindeman areenat joku päivä? Kattoako fun.fi-videoita 400 000 suomalaista joku päivä? Kyllä. No sit mäkin täytän areenat. Kiitos.